Mä oon Henna. Mä oon 17-vuotias kauhajokelainen. Ja mä opiskelen kauhean kauppaoppilaitoksessa merkonomiksi. Ja mulla on kaksoistutkinto. Kun mut pyydettiin tähän kisaan mukaan, niin mä olin, että apua, ei tästä tuu mitään. Mutta sitten mä mietin sitä hetken aikaa ja mä ajattelin, että oishan se aika siisti kokemus. Ja sitten mä lähdin mukaan ja tässä sitä nyt ollaan. Ja toivottavasti tulee ihan hauskaa. Joo, mä oon Hakolan Ville Teuvalta kotoisin ja oon tällä hetkellä Teuvan lukiossa, 17-vuotias. Ja kilpatanssia on nyt harrastanut 9 vuotta ja Tempossa sen aloitin. Ja nyt tällä hetkellä tanssin Tampereen Stepissä ja edustan sitä pääasiassa. Olen Harri Ojala, kauhajokinen, pikkusta vaille 40 vuotta ja olen joskus harrastanut tanssia, mutta siitä on sellainen puoli vuosisataa jo melkein, olen lopettanutkin ja aikoinaan se tanssii kasinon riveissä ja tässä on sitten kiva tapa vähän opetella ja muistella, miten sitä nyt tanssittiin ja sellaisena kokemuksena otan ja positiivisena kokemuksena ja nimenomaan. Joo, ja mä oon Valtsaaren Saija ja vähän vielä vähemmän karvan vaille 40 vuotta. Ja oon aikoinaan tanssinut Teuvan Tempon riveissä kanssa niin kuin puoli vuosisataa sitten. Että tässä on nyt kaksi tämmöistä tosi vanhaa kilpatanssia. Mutta tällä hetkellä opetan kasinon riveissä lapsitanssijoita, eli valkeisryhmää tuolla Kurikassa ja sitten tämmöisiä E-luokan lapsitanssijoita. Ja täytyy sanoa, että kyllä tässä on ehkä opettaja- ja oppilasroolit mennyt välillä sekaisin, että on tuntunut siltä, että kyllä tuo oppilas on vienyt ja minä olen vikissä. Olen Koivumäen Mirja täältä Kauhajoelta, 27-vuotias farmaseutti. Ja mua pyydettiin tähän juttuun mukaan ja mä olin heti sillä lailla, että joo, että tämä voisi olla mun juttu ja tähän paikkaan semmoinen sopiva haaste elämään. Ja mä odotan tältä tapahtumalta kokonaisuudessaan semmoista hyvää, mukavaa kokemusta käytännössä. En oikeastaan vielä muuta, ei tässä osaa vielä oikein muuta ajatella tässä vaiheessa. Joo, mä oon Juha Rossinen ja 30-vuotias tanssinohjaaja Kauhajoelta ja toista kertaa nyt tällaisessa tapahtumassa mukana. Ja viime vuoden tapaan on saanut taas tosi hyvän parin. Ja ainakin nyt, mitä on muutaman kerran käyty treenaamassa, niin hyvältä näyttää. Ja odotamme innolla sitä kevään tapahtumaa sitten. Hei, mun nimi on Anne Alakortes ja olen 34-vuotias kosmetologi Kauhajoelta. Perustin oman yrityksen viime syksynä A-Kauneus nimisen kauneushoitolan puistotielle. Olin tosi innostunut heti, kun mua pyydettiin tähän kisaan mukaan. Ihan loistava tilaisuus oppia tanssimaan ammattilaisen ohjauksessa. Tanssiminen on tosi haastavaa. Nyt on huomannut, kuinka kilpatanssin pelkästään asento vaatii tosi paljon harjoittelua. Finaali-iltaa odotan innolla ja suurella jännityksellä. Hei, mun nimi on Arto Tuominen. Mä oon kilpatanssia harrastanut reilu 20 vuotta, varmaan pian 25 vuottakin alkaa. 80-luvun lopulta alkaen kilpatanssia, sitä ennen jotakin muuta musiikin tahtiin liikkumista. Ja en nyt kohtuullisen pitkälle A-luokkaan jo hyvissä ajoin. Että oma kilpailuura on nyt ollut poikki jo muutaman vuoden, mutta muuten aktiivisesti edelleen tanssiharrastuksen parissa muun muassa kilpailujohtajana tanssikisoissa kuljen jatkuvasti. Ja tässä Tanssitähtien kriuhnaisuus on mukana nyt 3. kertaa. Ja ihan mukavalta ja kehityskelpoiselta oppilaalta tämä Annekin vaikuttaa. Kiitos. Hei vain, mä olen Juha Happonen, K-kauppias yrittäjä tästä Kauhajoelta. Luotsaan tätä rautia K-maataloutta tuossa Savikylän tiellä. Sain jokunen viikko sitten kutsun tähän Tanssii tähtien kanssa kilpailuun ja innolla odotetaan. Into on kuin pienessä ilmapallossa. Onneksi sain sitten loistavan tanssiopettajan siihen ja Matleenan kanssa lähdetään kyllä
näyttämään, että kuinka se rautakanki sitten tuolla parketilla taipuu. Tanssitaustaa nyt on 9 päivää, vähän vähemmän aktiivisemmin seurannut sitä televisiosta joskus, kun isot herrat ja rouvat siellä tanssii. Lähdetään pitämään hauskaa. Ja mä oon Hakolan Matleena Kankaanpäästä, mutta vahvasti juuret täällä Kauhajoella ja tanssiurheilusarjan kasinossa. Tanssitaustaa on sen verran kertynyt, että vuonna 1985, kun Kauhajoella on ensimmäistä päivää voinut kilpatanssia harrastaa, niin myös minä olen silloin aloittanut. Ja 3. kertaa nyt tässä kriuhnaasu touhussa opettajana olen ja hyvän parin olen tänäkin vuonna saanut. Että erittäin mielenkiinnolla odotan, mitä tästä keväästä tulee. Ja toivotan teille oikein mielenkiintoista tanssi-iltaa ja nämä kaikki tähtitanssijat ovat jo voittajia. Every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun, laugh and sing. But while we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So, oh, darling, save the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch? I will never, never let you go. I love you oh so much. You can dance and go and carry on till the night is gone and it's time to go. If he asks if you're all alone, can he walk you home? Must tell him no. 'Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. Rankkaa välistä, mutta on ollut kyllä tosi hauskaa, että paljon on oppinut uutta ja kaikkea. Ollut kyllä ihan mahtavaa. Kyllä mun mielestäkin niin virkaisi, mutta tosi mahtavaa kyllä treenata, että vaikka paljon on todella paljon oppimista, mutta kyllä Mirjan asenne on niin perään antamaton, että tuota, mun mielestä se on kyllä, se on. Kiitos. Kyllä en voi kuin kiitosta antaa näistä treeneistä tosiaan. Että kyllä me on pyritty aika paljon treenaamaan, ehkä joku 3-4 kertaa viikossa. Ja viikonloppuisin treenataan sitten montakin tuntia, jos vaan aikaa löytyy molemmilta. Ja jalat kestää. Ja jalat kestää, niin. Kyllä. Esimerkiksi tämän vakiotanssin osalta, niin se alakalo koreografiat aika pitkälti valmiina. Eli siinä on sitten tämmöistä yleistä hiomistahan siinä riittää, vaikka loppuun asti, mutta tuota, enemmänkin vielä, mutta pienet jutut kaikki, kädet ja pää on siellä, missä pitää juttaa. Kyllä. No sitten tämän meidän lattaritanssin osalta on sitten koreografia lähes valmis, mutta tämän tunnin jälkeen, mutta sanotaanko, että me ollaan tähän asti nyt aikataululla niin todella hyvällä mallilla. It's fine like sparkling wine. Go and have your fun, laugh and sing. But while we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, ei tässä mitään ressiä ole. En
jännittää. Ei jännittää. Vähän pitäisi vielä harjoitella. Ollaan ruvettu tekemään niitä, sitä tekniikkaa siinä. Ja sitten joskus ollaan menty monta asiaa joka tunnilla. Se ei mene joidenkin kaaliin. Mutta tota, ei mulla sille erikseen mitenkään niin kuin sellaista suunnitelmaa, että minkä mukaan mä opetan. Pääsitte hatustamaan. Eikös meillä ole ensi viikolla joka päivä on halka? Mm-hmm. Joo. Kuusi kertaa. Niin, se vähän riippuu, että koska on aikaa ja paljonko on aikaa. Ja... Niin. Yleensä on ollut 2 tai 3 kertaa viikolla. Ei mitään ongelmia, paitsi askelongelmia. Mm. Ja joskus tietenkin jalkoja vähän pakottaa, mutta on hetkellistä. Kyllä löytyy treenaamista. Mm. Ei ole valmista vielä. Mun mielestä vielä... Mulla on vielä ainakin harjoiteltavaa. Ja tota... Aina on harjoiteltavaa. En tässä lajissa tule koskaan tarpeeksi hyväksi. Siis koreografioiden puolesta ja tämmöiset niinku perusasiathan meillä on ollut kunnossa nyt jo jonkun aikaa, että enemmän nyt siihen esittämiseen ja tällaiseen, että miten siellä lattialla sitten uskaltaa näyttää sen parhaan osaamisensa, niin siihen puoleen nyt enemmän. Ja se, että ei saa sen turhan jännityksen sieltä pois, niin sitä pitää pyrkiä saamaan nyt tässä enää paremmin niin kuin esiin sitä esittämistaitoa, että pystyy tuomaan sen parhaan osaamisensa näkyviin sitä tilanteessa sitten. Viimeisen viikon tokikin on ollut tosi kovassa kuumeessa, että nyt on ollut pieni reikki tässä harjoittelussa, että se on nyt ehkä se suurin ongelma. So darling, save the last dance for me. Oh, baby, won't you save the last dance for me? Ooh, you make a promise that you'll save the last dance for me. Save the last dance, the very last dance for me. No, mä oon ollut ainakin parissa näytelmässä, kai on riveissä mukana, että siitä on tullut sitä kokemusta sitten, että uskaltaa olla ihmisten edessä. Eikö muuta? Ei. Ai. No, ei mulla nyt ole silleen mitään. Mä oon tanssinut 10 vuotta. Siinä. On tullut sitten esiinnyttyä. Missä on milloin missäkin. No siis mä oon ollut kaikissa alueen valtakunnallinen GP ja SM-kisoissa. Ankara. No ei. No kyllä se välillä on ollut, mutta mukava. So darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine like sparkling wine. Go and have your fun. Laugh and sing. But while we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So, darling, save the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch? I will. Tää on ollut ihan mukavaa. Mm. Mitäköhän tää nyt sitten lisäisi? Niin. Mukavaa. Mun mielestä on ollut kiva opettaa. Että on itsekin oppinut sitten samalla. Silleen, kun on saanut opettaa. Tää on sun positiivinen kokemus. Että tietysti vähän iltaisin on menoja aika paljon. Että näin kotijärjestelyt vähän painaa päälle. Ihan mukavaa. Joo, ei muuta, että tosiaan aikaahan tää vie tosi paljon. Mullahan tämä nyt on jo kolmas kerta tässä, että tämä nyt menee lähestulkoon rutiinille. Mulle tämä on ollut uusi ja ihmeellinen ja ihana kokemus. Sellainen
tavallaan unelmien täyttymyskin, koska mä oon aina halunnut oppia tanssimaan, niin nyt sitä treeniä on saanut ammattilaisen ohjauksessa. Forget who's taking you home, or in whose arms you're gonna be. Ei, ei todellakaan ole kadottanut, ainut, että tuolla sängyn pohjalla tällä viikolla tuli vähän sellainen fiilis, että kuinka tästä noustaan vielä tanssilattialle, mutta ei muuten. Tosi positiivinen kokemus. Ei ole kadottanut aikataulujen kanssa pikkusen mitään. Omien muiden juttujen kanssa pitää pikkusen järjestellä, että saa harjoitulaikaa järjestämään näin tätä varten, mutta ei missään nimessä kaduttanut. Niin, toki kotijoukolta vaatii. Kiitos vain sinne suuntaan kärsivällisyydestä. Aikataulujen kanssa on toki ollut suplimista. Ei. No ei, ei kyllä. Vaikka viikin aikaa, mutta ei. Niin, ei tuntuu lihaksissa, mutta se on vaan positiivista tunnetta. But don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh, I know. Let the music's fine like sparkling wine. Go and have your fun. Laugh and sing, but while we're apart, don't. Mä en ole koskaan ollut. Joka kerta on ollut joku muu meno. Tämä on ekalla kerralla, kun olin johtamassa kyseistä tapahtumaa ja kolme kertaa osallistunut aikaisemmin. Meiltäkin monta vuotta. No kumminkin, joka kerta kun kyseinen tapahtuma on ollut, niin jollain lailla mukana. Mutta en katso enää kertaakaan, valitettavasti. Ehkä sä pääset joskus siihenkin osaan vielä. En ole aina itseäkin henkilökohtaisesti ollut. Mä olin viime vuonna hetken aikaa, kun oma tyttö oli esiintymässä, mutta sitten tuli nukkumaan mennä aika, niin piti lähteä kotiin kesken kaiken. Mutta että näytti se, mitä mä näin, niin tosi hienoa. No mä olin ainakin viime vuonna katsoa, se oli kyllä tosi, tosi hieno. Mä oon joka vuosi meinannut mennä katsomaan, ikinä mä en oo päässyt sinne. The music's fine like sparkling wine going. No en mä kestä jännitä, vaan mä odotan sitä, kun mä mokaan. Oikein kunnolla. Mä odotan kans sitä, että Henna mokaa. Ei mua jännitä. En mä tiedä, osaako sitä jännittää. Sinne vaan mennään ja vedetään show läpi ja ollaan tyytyväisiä ja pidetään hauskaa. No mä oon sanonut tän ennenkin, että mä jännitän kyllä, miten Harri reagoisi, kun tulee yleisö. Pelottaa, että se tekee omat kuviot siinä vaiheessa, kun se näkee yleisö ja innostuu siitä. Se on tosi jännittävä paikka, mutta niin toisaalta sitä odottaakin tosi paljon, että pääsee sinne asti. Että se päivä olisi jo. Ei, sinne nyt sinä ei jännittää. Niin. Siinä kun menee lattialle ja tanssii niin plus. Tai vähän paremmin. No, kai se on se koko paketti. Että mä en usko, että ne jostakin niinku vaan yhteen johonkin asiaan keskittyy. Kyllä ne voi keskittyä tekemään. Mut miten hyvin mä oon opettanut sua? Hyvin tietysti.
En mä tiedä, voidaan katsoa näitä kuvioitakin sitten, että millaiset on ne on ja onko ne toimivia ja onko niissä rytmien vaihteluita. Ja... niin, en tiedä. Kyllä mä luulen, että yhteistyö. Miltä se parin työskentelmää? Ja siellähän on tietenkin, kun siellä on kilpatanssituomareita ja tässä siis kilpatanssijoita ja ne varmaan arvioivat vähän enemmän sitä kilpatanssipuolta, mutta sitten siellä on niitä NS-siviilituomareita, niin ne varmaan sitten kiinnittää enemmän just tähän yhteistyöhön ja esittämiseen ja semmoisen niin yhteiseen, tai semmoisen sujuvuuteen varmaan. Ainakin se tanssiasento, mistä tässä on alusta asti tosi paljon puhuttu ja mihin on kiinnitetty huomioon tosi paljon tekniikkalajihan tämä on. Niin, jos nyt ihan kilpatanssin arvostelukriteereitä, siis nyt on muutama hyvin pitkään kilpatanssiparis ollut tuomaristossa, niin he katsoo varmaan ihan niin kuin näitä peruskilpatanssiperusteita, eli rytmisliikin käyttöasento, tämmöiset, mitä nyt kilpatanssissa muutenkin, mutta sitten nämä, jotka ei ole kilpatanssin ammattilainen, kilpatanssin parissa pyyri ollut niin paljon, niin heillä varmaan se, että mikä se tunne on, miten se tunnelma välittyy, parin välinen kemia, tämmöiset jutut, että miltä se näyttää ulospäin, nauttiiko pari sitä tanssistaan, niin ne seikat sieltä varmaan näkyy niin kuin yleisölle parhaiten. Can he walk you home? You must tell him no. Se on vähän niin kuin sillä lailla, että kokonaisuus ratkaisee, että se, että ne tanssin askeleet, niin ne on toki tietysti tärkeitä, mutta kyllä mun mielestä se näyttävyys ja sellainen niin kuin hyvä niin kuin drive, mikä siinä on, niin se on se paras, että se mikä fiilis siitä jää ihmiselle, se on niin kuin tärkeintä, koska sehän näkyy sinne yleisöllekin siinä kilpailussa, se, että onko sillä parilla hauskaa ja onko se viihtyykö ne keskenänsä, minkälaista, kuinka se sujuu, niin kyllähän sillä on vaikutusta siihen. Sehän luo sen tunnelman siihen tapahtumaan. Tietysti kun siinä on käsittänyt, että meikäläisen tehtävä on ollut tällainen maallikko, niin ne on ne ammattitanssituomarit sitten siinä, jotka sitä harrasta on niin kuin ammatikseni tai vakavana harrastuksena tehneet, niin he tietää ne peruskuvia, että he osaa arvioida sitä paremmin. Ja mä ajattelen just sitä enemmän, niin kuin, että vähän niin kuin tässä paikallislehdenkin työssä ja Kauhajoki-lehdessä, että pitää niin kuin, miltä se näyttää niin kuin yleisön silmiin, miltä se näyttää niin kuin ihmisten näkökulmasta, tavallisten ihmisten näkökulmasta, niin ehkä se on enemmän niin kuin meikäläisen pelilaji, että kokonaisuus ratkaisee, että voihan siinä aina tulla jotain pieniä tyylirikkoja, mutta eipä niitä kyllähän maallikko huomaa, mutta se, että se fiilis ja tunnelma, koska sehän niin kuin sitä se ihmiset siellä arvostaa, jotka sitä kilpailua tulee katsomaan. Se tietysti se, että aina viime vuonnakin oli sitten niin kuin joillakin pareilla oli siellä jotain uusia, että vaikka se tanssi nyt ei mennyt, mutta se oli näyttävää, tai siihen oli jotain omaperäistä itseä laitettu likoon. Eli vähän niin kuin voi ajatella, että kyllä se luovuuskin on sellainen, että kuinka siinä on niin kuin osattu sitä aihetta vähän niin kuin käsitellä joustavasti tai näin, että onko jotain uutta ja ihmeellistä, jotain keksitty sellaista, millä huomio kiinnittyy tai jotain sellaista omaperäistä kuitenkin. Sehän on, niinku, se on kuitenkin vähän niin kuin tanssi on taidetta, niin siinä pitää sitä luovuuttakin olla, ei pelkästään säännönmukaisuutta. Kyllä ne kriteerit on just siinä, että tanssitaito, musiikkivalinta, hymy, se on tärkeä. Että jos joku moka tulo, niin se on sitten kyllä... Kun pikkasen hymyilee, niin kaikki annetaan anteeksi. Se on vähän laulajan hommiskin samalla lailla. Sitten rumpas tietysti, jos joku tanssii rumpaa, kun mä itse tanssin viime vuonna, niin kyllä se jalkaterä on sitten semmoinen, että se rumpan se hienous tulo justiin sitä jalkaterän jutusta ja sitten käsistä. Että, ja niin kyllä mä nyt osaan vähän sitä ainakin. Ihan oikeasti niin kuin tuomaroida. Ja sitten semmoinen parin niin kuin semmoinen yhteistyö ja kunnioitus, se näkyy ihan heti. No mun kohdalla tämä tuomarointi on ihan tulkintaa, tunnetta, fiilistä. Valot tekee paljon siellä salis, musiikki, minkä on valinnut kappaleekseen. Kyllä nämä on varmaan ne mun
päällimmäiset kriteerit. No kokemuksena se on niin kuin semmoinen kulttuuripläjäys, voi sanoa. Jos mä ajattelen, että jos mä olisin jäänyt sitä pois, niin kyllä mulla olisi tyhjä aukko siinä elämän kohtaa. Että hyvällä fiiliksellä on ihan menty, ihan sieltä kun Jaakko kysyi, että tuukko mukaan, niin siitä on menty vähän niin kuin ilmassa. Ja kokemusta on tullut sillai itseluottamusta ja itsevarmuutta ja esiintymiseen, niin kuin tuossa laulajahommaskin, niin mitä mä teen, niin monella tapaa. Kaikki ihmiset on niin kuin herkemmin tullut juttelemaan ja kehumaan, että hienosti tanssit. Ja siis niin kuin sillä lailla. Se on ollut tosi mukava.
lahjaksi sain isältäni sen. Kuvat monet täytti sen. Ja yksi niistä oli musta valkoinen, mutta heikku sen oli kultainen. Pois katsettani siitä mä saan. Voittaja tänä vuonna Viinin valssissa, kenellä oli kaunein askellus ja kauniimmat ojennukset. Se oli pari numero. Viisi, Mirja Don't forget me.
taking you home. And in whose arms you're gonna be. So darling. Ja sitten vuorossa vatiotanssi. Ja siitäkin voittaja palkitaan. Pari numero 5. Mirja Kojunmäki, Juha Rossi. Yksi pari, joka on tähän mennessä kahminut 2 palkintoa, miten käy lattarien kanssa. Kuinka käy? Tämä pari, joka on voittanut, he kilpailivat numerolla. Mulla jäi kans rinni kotiin, mutta onneksi tässä on tuo valo. Se näyttäisi olevan sen muotoinen numero kuin 3. Ja ainahan se niin on ollut, että kun tämä yleisöäänten tähtipari, se joka voittaa, niin se on sitten saanut yleisön pyynnöstä sitten tanssia tähän loppuun, sellaisen päätöstanssin, johon muut ovat sitten jollakin konstilla yhtyneet ja yleisökin on saanut sitten lähteä letkuttelemaan siihen loppuun. Mutta ennen kuin päästään siihen, niin pidetäänkö tuota jännitystä tässä yllä? Taija ja Tuija siinä ovat. Sitten isojen pokaalien kanssa ja hirveen nätti parjoi ja rikkautta ja rakkautta ja rusketustakin on ollut ilmassa ehkä se rusketus on tullut sitten ruosteesta ja näin ollen, mutta 468 kappaletta ääniä annettiin ja 28,2% on äänistä saanut tämä voittaja, eli kaikkiaan 132 ääntä, tiukkaa on ollut, mutta nyt sitten jännitystä, kuka saa räjähtää? Anteeksi. No, en minä ainakaan, mutta. No niin, yleisö. Pari numero 4. Juha Happonen, Matti Rakola. Ja se rusketus tuli ruosteesta, joka näkyy, mutta toivottavasti rautakauppias jatkaa notkeaa liikettään. Hyvä opettaja hänellä on ollut, Matti-Leena Hako, saanut Juhasta tällaista irti. Juha saa nyt sitten kaupan hyllylle tuonne Rautiaan tämän kiertopalkinnon toivottavasti näkyvälle paikalle.